Morjes vaan. Ilmeisesti viimeiset Reijon kuntotestit. 3 puhallusta PEF-mittariin, sitten astmalääke ja vähän ajan kuluttua uudet 3 puhallusta. Paraneeko kunto, eli paraneeko astmalääkkeellä keuhkojen puhallusvoima? Ja toinen, jalkojen lihakset on aika heikot. Huomasin tuossa kauppamatkalla, että en ole enää entisessä kunnossa, niin no en tietenkään. Kuinka kauan mä pystyn istumaan ilman tuolia? En varmaan kovin kauan, mutta senkin näette hetken kuluttua. Ei oikein hyvin mene. No, yksentä 500. No niin, nyt on astmalääke otettu. Olen odottanut noin 5 minuuttia ja sitten puhalletaan jälleen. Mulla on muuten ollut tässä PEF-mittarissa puhallukset parhaimmillaan vähän päälle 600. Ei ole enää. Ja 500. Voimme tässä kyllä todeta, että ei mun kohdalla ainakaan astmalääke paljon vaikuttanut. Yllättävää. Mulla on kyllä todettu astma, vaikka en mä siitä kyllä kärsi. No, kokeillaan sitä sitten istuminen ilman tuolia. Mä katson tästä sykemittarista. Mä katson tästä sykemittarista ajan. Ei ole helppoa, sanonko. Vaivaiset 5 minuuttia istuma-asennossa ilman tuolia. Niin sanotusti reidet kyllä huutaa. On jäänyt vähän polkupyöräilyt vähille. Portaita mä kuljen, mutta paljonko se nyt auttaa, että kulkee 5 kerrosta portaita ylös silloin tällöin. Hyvähän se on sekin, mutta ei siitä miksikään kunnon kohottajaksi ole. Surkeasti päättyy nämä kuntotestit. Ja toivottavasti emme palaa tämän aihepiirin pariin enää ikinä. Morjes!